Joo, kai se on tää piuhakin korjattava. Ei tuo koko omaisuus tuolta. Omaisuus. Tuolta on kuorikin rikki tuolta. Laitetaan sinne pätkä sukkaa, en vihti ruveta nyt johon vaihtoon. Mikä tämä nyt niin? Sinä maus. No onpa musta. Lähteepä siitä väriä tuosta. Arvon, kyllä remontissa käet putsaantua. Lämmitys on hyvä, kun on nöyriä johtoja sen jälkeen. Tänne pitäisi kaikki laittaa pakkasella, niin näkisi mitään rautalankaa ne oikein. Oho, purkataan tänne. Joo. Tuuleksi ei vähän voi ottaa taas siihen mikkiinsä. Joo, onkohan sehän tuollahan se on samasta navasta ollut tietysti. Täytyykin hakkea tähän tuota kutistesukkaa. Teeköhän ne tekis, kun nämä on semmosia nämä rautalankat. Suosi on poikki tuosta. Se pehmeä kuin lämmittää. Nyt kun olisi ollut toiset pihit, niin olisi käynyt kätevästi. Näköjään onnistuu näilläkin. Joo. Se on heti niin kankeeta heti, että ei mihinkään. No joo. Mahtuuko sinne yhden päätehylsyn alle tuonne? Siinäpä se onkin. Se pitäisi hakea se kutistesukka ennen kuin se unohtuu. Minäpä sain tuohon pätkään sitä sukkaa. Laitetaanpas kiinni siksi vaikka. Joo, nyt on sukkaa.
Tuo pitää muuten olla molemmista sinäkään, mutta typerästä sinäkään, kun... Noissa sähköroikissa käy. Olispa se ollut typerää hommaksu siinä, että... Toisesta johosta pois. Se ei käys mitään uutta olla. Vieläkin on nuo päätet, niin muuttaa sitten. Varmaan hukkuu vielä joku ruui tähän hankkeen. Meneeköhän ne tähän vaan? Kyllä ne menis siihen, kun olis kuorinut pikkusen pisemmästä. Kyllä se riittää. Joo, melkein. Melkein näkyy tuota. Joo, että niissä olisi. Päätehylsyt. Kos näissä kuinka syvä tämä on. Vähän ruostunut jo tuosta yksi tien ruui. Ne on semmosia jäykkiä. Jääkö tyhjä? Joo, siinä kävi sillä, että... Silläpä se vähän ruostunut oli tuo yksi. Mäpäs käyn kahtoon, onko mulla varaa osia tää. Mä oon näitä säilyttänyt näitä. Ei kyllä kannattis ostaa uusi, mutta tuota... Pistoke, mutta... Ei mulla ole semmoista nyt. Joo, se ei mahu tuonne päin. Mennäänkö se tuonne, lähteekö se tuonne eteenpäin sitten? Vähän kuin lainaisi tuosta nasta, mutta kun ei tahan viitin. Joo, se lähtee tänne. Näpäs käyn kahtoon, kun mulla tuli tuommoista. Joo, olihan mulla tuolla otettu talteen joskus näitä. Nastoja.
se kärsi kivistä. Joo. Kyllä ne on niin kankeita täällä pihalla. Antakaa nyt vähän armoa. Tuokin sulahtaa jonkun, kun se johonkin jättää. Joo, se on siinä. Vielä luistaa. Jos oikein vetää se. Jostain se antaa tuo kumminkin. Kuori paikalle ja tuolla. No on pitkät ruohot. Joo. Tästäkin meinaa vähän kaasu olla vaiheessa. Seuraavaan remonttiin mennä. Täytyy laittaa ne nippusiteillä tuosta kiinni. Siinä oli joskus tuo spiraalikin, mutta se on sitten niin kauhean jäykkää käännellä nuo letkut, että irtoletkuna niin helpommin kääntyy. Joo, täytyy kerätä romut ja tuota pistää töpseli kiinni ja kokeilla. No joo, kyllähän ne nyt siinä palaa. Täytyy laittaa tuonne vielä nippusitteitä tuohon ja muistaa pitää tuo töpseli tuolla vaikka. Vaikka ne nyt piha-ajossa on vähän semmoset turhat nuo äärivalotkin, mutta eipähän tuu toista kertaa sitä, että se johto kiertää tuonne taas. Kahtoo nyt, että miten se siinä. Miten se siinä käyttää? En viihtinyt ihan älyttömän hyvää johtotyötä tehdä, kun mulla on aikomus joskus tehdä semmonen homma, että mä kierrän nämä letkut tulee tästä nyt tästä levystä läpi. Niin tää mitta muuttuu, näiden letkujen mitta, kun tätä käännetään. Mutta jos ne kierrättäis täältä tappilinjan kautta ne letkut tuonne, niin se ei haittaisi, vaikka tätä levyä kallistaa kuinka, niin se mitta ei muutu. Mä ajattelin, että jos mä sitten johon laitan kanssa sieltä tulemaan, jos tässä nyt sitten vielä äärivaloja on. Niin se oli nyt tuommoinen remontivälin korjuu tuo, seuraavaan se kestää. Joo, ketjutkin laitoin tuossa aamuhämärissä paikalleen. Semmosta. Mutta ei siinä, palataan.
Kiitoksia kun katsoit. Se on moro.